Tartu tukin kahvoista aivan keskeltä kiinni ja käännä tukkia alaviistoon niin, että tukin pohja on lähempänä sääriä. Vedä tukki maasta lantiolle romanialaisena maastavetona, eli polvet hieman koukussa. Kun tukki on lantiolla, vedä pallea hengityksellä isosti happea, jotta vatsa pääsee työntymään kunnolla ulos ja luo ikään kuin kummun, jonka päälle tukki pyritään laskemaan. Pidä vyö alhaalla, jottei se blokkaa vatsan laajentumista. Kyykistys sen jälkeen niin alas, että saat tukin vedettyä pallean eli sen niin sanotun vatsakumun päälle. Kun tukki on hyvin pallean päällä, käännä tukkia hieman alaviistoon, jotta tukin pohja on lähellä vatsaasi. Jotta tukki pysyisi mahdollisimman hyvin paikallaan vatsasi päällä, vedä tukkia voimakkaasti kohti rintaasi, vedä tällöin lapasi yhteen ja pidä kyynärpääsi suht korkealla. Tästä asennosta alkaa niin sanottu kolmoistyyntövaihe, jossa polvesi, lantiosi ja nilkkasi ojentuvat. Tässä kannattaa kiinnittää huomiota erityisesti lantion ojentamiseen eteen ja siihen, että kantapääsi irtoavat maasta kolmoistyöntövaiheen aikana. Rinnalle kääntö viimeistellään kääntämällä kyynärpäät tukin alle. Kun tukki on rinnallasi, nosta leukasi mahdollisimman ylös sekä nosta kyynärpäitäsi ylös rullaten tukin pohjaa kohti kaulaasi. Yläasennossa pyri myös nojaamaan voimakkaasti taakse ja jännitä samalla pakaralihaksesi. Tukkipunneruksessa voit ottaa hieman tankopunnerusta leveämmän jalka-asennon sekä avaita varpaitasi hieman reilummin auki. Alas mennessäsi lähde linjaamaan polviasi normaalia enemmän ulospäin, jotta tukki ei kallistu eteenpäin. Dippivaiheen jälkeen alkaa toinen kolmoistyöntövaihe, jossa pyrit terävästi ponnistamaan ylöspäin ojentamalla polviasi, lantiotasi sekä nilkkojasi. Älä lähde työntämään tukkia käsilläsi ennen kuin ponnistusvaihe on saatettu loppuun ja tukki irtoaa rinnaltasi. Tässä näkyy sitten eri kulmista raakapunneruksia. Tässä yritetään sitten demota tuommoista taakse taivutus allemenoa, joka näyttäisi tietysti paremmalta, jos selän liikkuvuus tuonne suuntaan olisi parempi. Tässä yritän sitten taas demota kyykkyallemenoja, jossa ponnistuksen jälkeen yritetään mennä nopeasti tuonne kyykkyyn vastaanottamaan tukkia suorille käsille. Tässä näkyy sitten taas saksausallemenoja. Tässäkin olisi tärkeää, että ponnistusvaihe tulee ihan varpaille asti ennen kuin lähdetään avaamaan jalkoja saksiin. Tätä harjoitetta voit kokeilla, jos tuntuu, että saksaaminen on vaikeaa, eli ensin jalat on tuommoisessa lyhyessä saksiasennossa ja siitä lähdetään ponnistamaan täysillä ja sitten taas koetaan leventää ne sakset mahdollisimman pitkiksi. Tässä näkyy sitten vielä yksi ihan kokonainen suoritus, eli kun teet sarjoja, niin ota lähtökohtaisesti aina noin toistot tuolta patjojen kautta, ellei sitten jostain syystä punnerukset ole tosi paljon heikommat ja sun pitää reenata erityisesti just sitä punnerusvaihetta.